Porvoo-podi. Ihmisiä, elämää, tarinoita. Tämän jakson yhteistyökumppani on Hyvinvointitila Linnunlaulu. Tervetuloa Porvoo-podiin, podcastiin, joka kartoittaa kehoon kirjoitettuja salaisuuksia. Mun nimi on Suvi Hanste ja tänään meillä on vieraana kätilö Milla-Riikka Rytkönen. Tervetuloa Milla. Kiitos tosi paljon. Ihanaa kun kutsuit. Hienoa kun pääsit tänne. Me ollaan nyt meidän studiolla tässä Porvoon keskustassa VSOY-talossa. Ja mä ajattelin, että mä haluaisin keskustella sun kanssa kehosta, mielestä ja kehosta ja miten kehollisuus näkyy esimerkiksi kätilön työssä ja kaikessa siinä, mitä sä oot kohdannut elämässä aikana. Sä oot kirjoittanut nyt keväällä 2024 elämäkertakirjan Täysin auki. Se ilmestyi huhtikuussa ja se olikin sitten oikeastaan heti semmoinen todella varmasti Suomen luetuin tietokirja, jos muistan oikein, silloin heti huhtikuussa. Et sitä on paljon ihmiset jo ehtinyt nyt lukea ja mäkin sen silloin luin. Ja sä kerrot siinä sun elämästä ihan lapsuudesta näihin päiviin asti kaikista eri osa-alueista, mutta mistä sulla on tullut toi kirjoittaminen? Mistä se kaikki on lähtenyt liikkeelle? No kirjoittaminen on ollut mulla aina. Sanat on ollut aina. Ei pelkästään kirjoittaminen, vaan myös puhuminen. Ja kaikenlainen sanoilla kikkailu on ollut aina osa mua. Ja oikeastaan se on ollut alun perin mulle vähän semmoinen oma salainen, ehkä stressinpurkukeinokin. Mä oon tosi pienestä asti kirjoittanut päiväkirjaa ja tarinoita ja mä oon lukenut aina hyvin paljon lapsesta asti. Eikä mulla ollut ehkä koskaan semmoista päämäärää, että voiko mä voisin kirjoittaa jotenkin itsestäni, vaan mä oon aina halunnut kirjoittaa niin kuin elämästä ja maailmasta. Mutta sitten vaan kävi näin, että ne tarinat muodostukin sellaisiksi, että se ehkä kertookin, vaikka se kertoo minusta, niin mä luulen, että se kertoo kuitenkin kaikista meistä. Siinä on sellainen laaja tarinankaari, joka polveilee kirjeiden muodossa. Mistä tämä idea oikein tuli? No alun perin mä oon ihan oikeasti kirjoittanut niitä vaan itselleni, niitä asioita. Ja mä oon ihan ensimmäisenä kirjoittanut, se on itse asiassa kirjassa melko sellaisena, kun mä oon se alun perin kirjoittanut, eli kirjan mahalle. Ja se on ollut sitä sellaista ehkä niiden omien kipupisteiden tarkastelua. Ja sitä mä en ollut ikinä kunnan valkeana ajatellut, että mä julkaisisin sen, koska siinä on niin kipeitä asioita. Mutta sitten mä jotenkin, en mä tiedä mistä se tuli, niin mä ajattelin, että ehkä että maailmankaikkeudessa on joku toinenkin ihminen, ketä kipuilee niiden samojen asioiden kanssa. Sitten mä ajattelin, että ehkä mä julkaisenkin nämä. Kirje mahalle. Ja sitten siinä on paljon kirjeitä toisille ihmisille, sulle itselle, ehkä jotain muitakin tällaisia, nuorelle Millalle ja kaikkia tällaisia. Millainen oli nuori Milla? No sellainen, että mulla on nyt mun pahnan pohjimmainen on murrosikäinen, niin mä nyt toivon, että hän ei menisi ihan samaa polkua kuin minä, että mä muotoilen näin, että lähes kaikki mahdollinen on läpikäyty. Mä oon ollut ikään kuin jenginuori. Ja jotenkin sekin on muuten resonoinut lukijoissa, kun mä siitä kirjoitan, että minkälainen mä oon todellisuudessa ollut nuorena, niin mä oon saanut helpottuneita viestejä siitä, että ihanaa, että sä kerrot tämänkin ääneen, että jotkut on hävennyt vaikkapa sitä taustaansa ja sitä, että miten elämä on mennyt. Ja mä taas ajattelin, että mitä ihmeen häpeämistä siinä on. Että minkälaisia ratkaisuja me tehdään lapsena, koska murrosikä on kuitenkin osa lapsuutta. Me ei olla vielä aikuisia silloin. Niin mä tajusin, että näköjään sekin oli tarpeellista tuoda esille, että minkälainen tausta mulla on. Ja sä oot asunut lapsuuden ja nuoruuden Hyvinkäällä, eikö niin? Kyllä. Ja nyt sitten Porvoossa. Mikä sut toi Porvooseen? Rakkaus. Sanoit, hyvinkääläisenä mua toi Porvooseen luokkaretket. Mähän on syntyperäinen uusmaalainen ja aina asunut Uudellamaalla. Ja hyvinkääläisyys mielletään varmaan vähän semmoiseksi, mitä se onkin aika paljon, semmoinen duunaritausta. Ja sellainen mä itsekin olen. Mä oon duunariperheestä ja näin. Ja sitten taas Porvoo näyttäytyy
ainakin mulle näyttäytyi semmoisena liitte betre-mestana. En mä ollut koskaan ajatellut, että mä tänne muuttasin, koska tää tuntui vähän semmoiselta hienomman väen paikalta. Mutta täällä oli aina hirveän kiva käydä ja mulla asui ystäviä täällä ja näin. Ja kuinka sitten kävikään? Rakastuin porvoolaiseen ja musta tuli yli 16 vuotta sitten porvoolainen. Niinpä. No siitä on jo pitkä aika. Palataan vähän siihen sun lapsuuteen ja nuoruuteen Hyvinkäällä. Sä sanoit, että duunariperheestä ja Hyvinkää on, niin kuin sä sanot myös kirjassakin ehkä jotenkin, että se on siinä junaradan varressa. Mulla on itsellä myös lapsuus ja nuoruus junaradan varresta Vantaalta sillä tavalla, että se jotenkin se on tuttua ja me ollaan melkein, ei ihan samaa ikää, mutta tietyt kokemukset sieltä niin kuin 90-luvun nuoruudesta tai niistä paikkeilta niin kuin on sellaisia, mihin todella hyvin pystyy samastumaan, vaikka sitten niin kuin muuten ei ole ehkä sellaisia välttämättä yhtymäkohtia, mutta semmoiset tietyt kokemukset, mitkä tulee vaikka niin kuin 90-luvun lama ja tällaiset, Kyllä. mitä kaikki on joutunut kohtaamaan eri tavoin. Kyllä. Niin mitä siellä on sellaista, mitä sä nostasit esiin itse niin kuin niistä omista kokemuksista nyt, jos sä katot sitä sellaisia, joihin sä edelleenkin palaat tavallaan? No jos mä katson maailman tilannetta, ja nythän puhutaan, nuoret on ymmärrettävästi tosi ahdistuneita maailman tilanteesta, geopoliittisesta tilanteesta. Ja mä en mitenkään vähättele sitä ahdistusta ja stressiä, mikä nuorilla on. Mutta sitten jos mä mietin omaa nuoruuttani, niin mun murrosiän eräänä syntymäpäivänä niin esimerkiksi Berliinin muuri murtui. Eli mä oon elänyt taas sellaisen nuoruuden, missä oli aito ydinsodan uhka. Ja 80-luvulla siis oli aito ydinsodan uhka, Neuvostoliitto romahti. Siinä oli hyvin paljon vaikeita asioita ennen kuin tuli sitten se syvä lama. Ja se syvä lama, mikä 90-luvulla tuli, niin se oli hyvin paljon syvempi, mitä tällä hetkellä, tai mitä 2008-2009 oli taloustaantuma. Et en tarkoita tällä dissata, mutta kun itse on elänyt oman nuoruutensa semmoisessa ilmapiirissä, mikä se oli. Me ollaan oltu hyvin suomettunut maa silloin ja se on ollut melkoista elää nuoruus ja lapsuus sellaisessa ajassa, niin siinä on myös aika paljon samaa tähän hetkeen. Jo silloin Lähi-idän tilanne oli hurja ja tämä tuntuu itse sen takia aika järkyttävältä, että jos miettii Gazan tilannetta nyt, niin se tilanne on ollut jo silloin ihan kamala. Niin sitten, jos sitä pystyisi yhtään lohduttaa, että vaikka se maailman myllerrys on minkälainen, niin silti se elämä jatkuu koko ajan. Ja siinä myllerryksessäkin sit lopulta kasvaa aikuiseksi ja pystyy kasvamaan sit lopulta myös ehjäksi kokonaiseksi aikuiseksi. Niinpä. Toi ehjä, kokonainen, aikuinen, hieno sana. Mä mietin nimittäin sitä, koska nykyäänhän sä työskentelet sosiaali- ja terveys- ja kasvatusalan ammattijärjestön eli TEHyn puheenjohtajana. Ja se on sä oot opiskellut kätilöksi silloin aikanaan tai lähihoitajaksi ja kätilöksi, eikö niin? Kyllä. Ja tällä tavalla, eli se terveysala on sellainen, mikä on ollut sulle sitten, miten se valikoitu sulla se polku silloin alun perin itsellä? Se on ollut aivan selvä. Mä en ole koskaan itse asiassa varmaan edes miettinyt mitään muuta alaa kuin terveysala. Et mä oon jo lapsena viehättynyt ihan hirveästi sairaalamaailmasta ja sinne mä aina halusin ja sinne mä päädyin. Et terveysala vaan, en tiedä. Mä tiedän sen, että osa kollegoista ajattelee niin, että ei saisi puhua eikä saakaan kutsumuksesta siten, että se vaikuttaisi vaikka, että meille kelpaisi matalampi palkka. Mutta mulle se kutsumus on ikään kuin semmoista intohimoa ja hinkua jollekin alalle. Mä en tarkoita, että kaikilla, ketkä tulee meidän alalle, niin täytyy olla sama jotenkin polte ja intohimo. Mulle on ihan ok, että osa kollegoista tämä ala on ihan kuin mikä tahansa muu duuni. Mutta mulle henkilökohtaisesti terveydenhuoltoala ja sosiaalihuolto, ja itse asiassa mä oon ollut varhaiskasvatuksessakin töissä, niin mun mielestä tämä ihmisten lähellä tehtävä työ, niin se on ollut mulle hirveän merkityksellistä ja tärkeää. Ja edelleen mun sellainen salainen haave on, että mä joskus vielä voisin palata ihan siihen normaaliin asiakastyöhön. Mitä terveys sun mielestä on? Mitä se tarkoittaa? Terveys on mun mielestä lopulta yksilöstä lähtevä käsite.
Mä ajattelen niin, että yksilö lopulta määrittelee, että mikä on hänelle terveyttä. Että sitä ei voi lopulta ulkopuolinen määritellä, mikä sitä terveyttä on. Ja välillä meidän on ehkä jopa alan ammattilaisina vaikea hyväksyä sitä, että se terveys ei ole joku helposti määriteltävä käsite. Koska nythän esimerkiksi, jos me mietitään vaikka näyttöön perustuvuutta, niin lopulta niin jääkö meiltä huomaamatta se ihmisen moninaisuus ja se, että mikä toiselle saattaa olla ei-terveyttä, niin toiselle se onkin joku tavoiteltava päämäärä. Että sen, minkä on oppinut niissä vuosissa, kun teki ihan kliinistä työtä. Mä oon HUSissa tehnyt pisimmän urani 15 vuotta. Kerkesin olla HUSin palveluksessa, niin jos se jotain opetti, niin kyllä me ihmiset ollaan kaikki niin erilaisia ja meidän täytyy ammattilaisina hyväksyä se. Niinpä. Mä oon myös sun kaltainen sellaisessa asiassa, että mä tykkään kikkailla sanoilla ja selvittää niiden merkityksiä. Että se on niinku itselle semmoinen tosi mielenkiintoinen vähän niin kuin harrastus. Niin suomen kielessä terve-sana tarkoittaa eheää ja kokonaista, rikkoutumatonta tai tällaista. Eli se on se määritelmä tavallaan, niin kuin mikä on etymologisesti sanahistoriassa ihan, ja viron kielessä nykyäänkin, jos sanotaan terve, niin se on ihan normaali käytössä. Tarkoittaa, että joku on ehjä tai kokonainen. Joo. Eli se on siellä säilynyt, mutta että suomen kielessä ei käytetä niin paljon sitä niin kuin, että ehkä jossain murteissa. Ja muissakin kielissä, niin kuin vaikka englannissa health-sana on samaa juurta kuin whole, eli kokonainen. Ja tällaisissa niin kuin germaanisissakin kielissä. Niin se on tosi jännä, että koska se on mun mielestä ihan hyvä määritelmä sinänsä, koska niin kuin sä sanoit just sitä, että ei sitä voi niin kuin ulkoapäin kukaan ei voi sanoa, että tämä on terveyttä ja tämä ei ja näin poispäin. Mutta sitten kun otetaan tollainen, että jos ajatellaan, että joku asia on ehjä ja kokonainen, niin se on terve. Eli jos sä otat sen tavallaan semmoiseksi määritelmäksi, että ihmissysteemi toimii eheästi tai kokonaisena, niin silloin se on terve ja se pitäisi riittää. Sen pitäisi riittää. Ja nyt toi sun määritelmä itse asiassa tukee sitä. Mä käytän nyt vaikka kätilöydestä esimerkkinä, vaikka kätilöys on hyvin laaja käsitteenäkin, mutta mä otan nyt sieltä vaikka synnytyspuolen, mikä on ehkä niin kuin helpoin ymmärtää kätilötyössä. Niin enhän mä kätilönä määrittele sen ihmisen synnytyskokemusta. Senhän määrittelee lopulta vain ja ainoastaan se synnyttäjä, miten hän kokee, että se hänen synnytyksensä meni. Ja kyllä sitä moneen kertaan kätilönä ajatteli vaikka niin, että synnytys itse ehkä ajatteli, että voi ei, että mikäköhän asiakaspalaute tästä tulee. Että jotenkin jäi niin kuin miettimään ihan hirveästi, että miten se synnyttäjä sen koki, kun kätilön silmiin se saattoi vaikuttaa sellaiselta, että meniköhän tässä nyt kaikki ihan putkeen. Ja sitten se synnyttäjä onkin niin kuin valtavan tyytyväinen ja antaa valtavan hyvää palautetta. Ja sitten taas toistepäin on niitä synnytyksiä, että on itse ajatellut, että no niin, menipäs hienosti ja diddi. Ja sitten sieltä tuleekin se ihan aiheellinen asiakaspalaute, että hei, että nyt tämä ei mennyt putkeen. Niin semmoiset hetket opettaa siihen, että se ei ole mun määriteltävissä. Se on vain ja ainoastaan, ja kaikissa, mä en puhu pelkästään synnytyksissä, kaikessa terveydenhuollossa asiakas lopulta määrittelee sen, miten se hoito meni. Aivan, joo. Miten tuossa kätilön työssä nyt, jos ajatellaan sitä, tavallaan se on, siinä sä työskentelet synnyttävien naisten ja raskaana olevien naisten ja muiden tällaisten asioiden kanssa. Ja siinä jotenkin musta tuntuu, että siinä ehkä vähän eri tavalla tulee se kehollisuus on läsnä siinä työssä. Vaikka monet meidän sairauksista on meillä, siis länsimaissahan tykätään jaotella keho ja mieli erikseen, että on mielenterveyspuoli ja sitten on nämä niin kuin tavalliset sairaudet. Ja se on semmoinen asia, mistä olisi kiva keskustella. Ja sitten tässä niin kuin kätilön työssä tavallaan, mutta nyt kun sä sanoit alkuun, että sulla oli tässä sun kirjassa se liikkeelle paneva voima, se teksti oli ollut tämä kirje mahalle. Joo. Niin mitä se maha, sehän on meidän kehon osa, tässä Kyllä. näin. Kaikilla meillä melkeinpä löytyy Kyllä. se. Niin mitä muuta se on, kun se on vaan tämä lihasäkki tässä meidän keskivartalolla, niin mitä ajatuksia sulla herää niin kuin tähän liittyen? Mitä se tarkoittaa? Mä ehkä liikaa annoin ennen
sen yhteiskunnan määritellä sitä mun kehoani. Enkä ollut niin kuin jotenkin itse pysähtynyt miettimään sitä mun kehoa. Ja sitä, että esimerkiksi tällä hetkellähän, minkälainen vaikka meillä on kauneusihanne, mikä on aika hurjaa, miten me annetaan kauneusihanteen vaikuttaa tosi paljon. Tai jo silloin mun nuoruudessa, 80-90-luvun taitteessa, niin siis maha oli pahinta, mitä pystyi naisella olemaan. No itse asiassa naisessahan ei silloin saanut olla juuri mitään, ei saa olla reisiä, ei takapuolta, ei mahaa, ei mitään. Mutta se maha oli niinku pahinta, mitä pystyi olemaan. 501 leviksiin, niin se piti saada littanaksi. Ja sitten kun itse on täysin toisen ruumiinmallinen, niin jo silloin niin kun se yhteiskunta itse asiassa jotenkin niin kun määrittää, että mä oon vääränlainen. Ja sitten kun lopulta, kun mä rupean nyt aikuisena miettimään, että mihin kaikkeen mun kehoni tai mun mahani on pystynyt. Se on tuottanut uutta elämää, se on kantanut uutta elämää. Voiko mitään sen hienompaa olla? Ja silti mä oon niinku vihannut sitä. Mä oon vihannut niin vimmaisesti sitä, että mä jotenkin terveydenhuoltoalan ammattilaisena hävettää, että miten mä oon päästänyt itteni sellaiseen jamaan henkisesti, että mä voin mun kehoani niin paljon vihata. En mä enää vihaa, mutta mä oon jossain vaiheessa vihannut tosi paljon. Toi kuulostaa tietyllä lailla tutulta. Mä muistan siis 90-luvulla sen, että esimerkiksi justiin vaikka painonvartijat oli melkein semmoinen muotijuttu. Että se niin kuin hyvin monen mun kavereitten vanhemmatkin siinä oli, tai äiti ehkä, että on ehkä naisia koskenut enemmän. Ja semmoinen just se, niin kuin, se, että on jotenkin oppinut kyllä sen, että vatsa sisään nyt otetaan valokuva ja kaikki tämä. Ja se koskee myös miehiä useimmiten, että se niin kuin, ja kaikki tällainen. Mutta siitä on kyllä jäänyt, siis mulla on itsellä sellainen kokemus ihan nyt tästä vajaa 10 vuoden takaa. Eli mä oon ollut kuitenkin yli 30 siinä vaiheessa, kun mä olin vähän aikaa harrastanut joogaa. Ja sitten, ja jokaisella joogatunnilla jossain vaiheessa opettaja, kun siellä on tämmöistä, että rentoudutaan ja se ohjaaja niin kun sanoo, että rentouta kasvot, rentouta sitä, rentouta tätä. Ja joka tunnilla oli sanottu, että rentouta vatsa. Mutta mä olin käynyt ainakin puoli vuotta tai ehkä pidempääkin, kun sitten yhdellä joogatunnilla mä huomasin, että tällaista on, kun vatsa rentoutuu. Joo. Eli mä olin siitä niin kuin lapsesta asti, mä muistan kyllä koulussa vielä sen, että kun jotkut vähän niin kuin kiusas sillä tavalla, että oot lihava ja niin kuin tällaista, niin sitten oppi sen, että kannattelee sitä vatsaa niin kuin, että niin se oli kyllä jäänyt sinne. Mun mielestä se saattaa olla jopa, että se on ollut siellä sen 30 vuotta tai 20 jotain vuotta. Eli mä järkytyin siitä tosi paljon, että miten tällaista voi olla omassa kehossa, mitä ei ole tiedostanut ollenkaan. Kyllä. Ja mä saan tuosta esimerkiksi myös kätilönä kiinni, kun kätilönähän ei pelkästään synnytykset, vaan muutenkin kätilönä joutuu pyytämään luvan, että saanko mä koskea sun mahaan. Koska aika paljon me terveydenhuollossa, erityisesti kätilötyön osa-alueella, niin se on aika tärkeä osa-alue tutkimista, niin se myös avasi sitä omaa ajattelua siihen, että se ei ole pelkästään mun suhde mun mahaani, vaan se on itse asiassa kaikkien suhde omaan mahaansa. Että se on erityisen herkkä alue, mihin mä suosittelen jokaista terveydenhuoltoalan ammattilaista kysymään kaikkiin kehon osiin, mihin koskee, niin luvan. Et ei vaan, että jos tehdään gynekologisia tutkimuksia, että pyydetään lupa, vaan ihan mihin kehon osaan tahansa, niin pyydetään se lupa. Koska ihmisellä voi olla erikoinen suhde, tai siis sanotaan, että sinun näkemys voi olla täysin eri kuin minun eri kehonosiin. Ja se maha voikin olla semmoinen aika kipeä alue, ja sen huomasi kätilönä. Että se ei ollutkaan itsestään selvää, että se on ok koskettaa, että vaikka se uusi elämä on siellä vatsan sisässä, niin silti täytyy muistaa, että sitä vatsaa ei saa kuka vaan mennä koskettamaan milloin vaan. Niinpä. Ja se on toki, niin kuin, sehän on ihan siis tietyllä lailla se on myös semmoinen, että sitä muutenkin vatsan alue on semmoinen, mitä suojaa, miten niin kuin tavallaan ihminen silloin, jos se suojautuu, niin sehän käpertyy kokoon. Kyllä. Ikään kuin ja semmoinen, että se on joka tapauksessa, mutta sitten vielä, että siihen liittyy ja mihin tahansa just sen takia, että niin kuin toikin sellainen, että enhän mä ollut, jos mä järjellä ajattelen sitä mun omaa kokemusta, niin enhän mä olisi ikinä arvannut, että mulla jotain tämmöistä voi olla. Ja se kaikki, mikä sieltä sitten niinku ryöppyää yhdellä kertaa. Kyllä. Niin se on jännä, miten sellaiset tietyt asiat, niin kuin ne
jää sinne kehoon. Kyllä. Ja vaikka ne ei ole alun perin välttämättä mitenkään kehollisia edes, vaikka tuossa nyt on se, että on kiinnitetty huomiota, että sä oot nyt lihava ja sulla on nyt liian iso vatsa tai jotain, mutta muuten sellaiset niin kuin tietyllä lailla jännitteet ja tämmöiset, miten ne voi jäädä sinne kehoon ja luoda sitä stressiä. Tai... Mä saan niin kiinni tosta. Joo. Minkälaisia kokemuksia sulla itsellä, kun mua kiinnostaa se niin kun just sillain, kun sä oot terveydenhoitoalan ammattilainen, niin se, että miten niin kun tää, just se, että kun mun mielestä keho ja mieli ei ole erillisiä, vaan ne toimii yhdessä, että ne on yhden kolikon kaksi kääntöpuolta, että ne voidaan jotenkin eritellä ja analysoida, mutta sitten kuitenkin ne toimii koko ajan yhdessä. Niin miten sä näet sen, että miten meidän tulisi hoitaa ihmisiä, miten me voidaan hoitaa sitä kokonaisuutta? No muistaa juuri se, että se ihminen on kokonaisuus. Ja kun me kohdataan uusi ihminen, niin jotenkin kunnioittaa sen ihmisen jo ennalta ollutta tietoa ja tietomäärää, eikä odottaa, että sanotaan nyt vaikka, että terveydenhuoltoon kun asiakas tulee, niin että hänelle ei olisi ennalta tietoa ja sitten me nyt jonain suurena viisautena kaadetaan ihmiselle, tee sitä, tee tätä, vaan monesti se kohtaaminen on se kaiken A ja O. Ja esimerkiksi kun mä oon ollut esihenkilönä terveydenhuollossa, niin oli mielenkiintoista huomata, että itse asiassa valtaosa asiakaspalautteista ei liity itse siihen fyysiseen hoitoon, että olisi vaikka tullut jotain hoitovirheitä tai muita, vaan uskallan sanoa, että 90% palautteista on tästä kohtaamisesta. Niinpä. Ja se oli semmoinen herättelevä, esimerkiksi kun mä olin synnytys- ja gynekologisen puolen esihenkilönä tässä Porvoon sairaalassa, niin se oli mullistavaa huomata, että ei ihmiset tee lopulta valituksia edes siitä, vaikka joku menisi pieleen vahingossa, vaan siitä tehdään valitus, että menee pieleen tässä meidän välisessä kanssakäymisessä. Ja voi kun sen jokainen muistaisi, että myös esimerkiksi asiakaskohtaamisessa niin on ihan, kaiken voi korjata. Anteeksi pyyntö, lopulta se yksi sana, niin se on aika iso. Ja mä muistuttaisin kaikkia ammattilaisia siitä, että se sana kannattaa muistaa myös asiakaskohtaamisessa. Niinpä, joo. Se on, ja toi just niinku kuvaa sitä, se mikä itsekin tunnistan saman kokemuksen, että ne niinku muistikuvat vaikka just terveydenhuollon puolelta, niin vahvimmat muistothan liittyy just siihen, että on ollut jotain siinä kommunikaatiossa tai niinku lääkärin toiminnassa siinä tavallaan niinku siinä, miten on esittänyt asiat tai näkemyksensä ja tämmöiset, niin nehän on ne, mitkä on vaikuttanut sitten eniten ehkä, että tavallaan jos miettii teknisesti tai tällainen niin kuin se terveydenhoitopuoli tai sairaanhoitopuoli, miten hoidetaan sitä kehoa, niin siinä mä en ole kohdannut itse mitään sellaisia, mutta sitten aina on niin kuin tollaiset, että se itse asiassa niin kuin jotenkin tuntuu, että se on paljon vahvempi ja tärkeämpi osa-alue itse asiassa se, niin kuin, että meitä hoidetaan myös sieltä, niin kuin, että tunteet ja omat kokemukset otetaan huomioon, koska se vaikuttaa taas sitten, jos mä oon ahdistunut sen mun hoitokohtaamisen aikana, niin silloinhan mun kehokin on stressitilassa ja kaikki on niin kuin, että ei siinä ole mitään, se ei niin kuin tavallaan... Kyllä. Mä saan tosta niin kiinni ja se ehkä rivien välistä paljastuu siinä kirjassakin. Tai siis se ei paljastu rivien välistä. Mä kirjoitan, että mä oon käynyt mielenterveystoimistossa itse ja saanut apua myös mielenterveyden haasteisiin. Mutta se, miten mä sinne päädyin, niin oli äärimmäisen fiksun HUSin työterveyslääkärin ansiota. Mä menin sinne työterveyteen ikään kuin fyysisten vaivojen vuoksi. Se oli mä oon alle 30-vuotiaana käynyt avioeron läpi ja jäänyt yksinhuoltajaksi. Ja olin 3-vuorotyössä kätilönä ja oli hyvin paljon, tuli unettomuutta ja tuli kaikenlaisia, mitkä mä halusin itse jotenkin mieltää tämmöisiksi naksia box hoidettaviin juttuihin. Ja mä menin sinne työterveyslääkärille ikään kuin hakemaan apua siihen unettomuuteen ja sitten siihen, että mun syömishäiriö otti myös kierroksia. Ja oli niin fiksu työterveyslääkäri, joka niin kuin pysähtyi siihen mun eteen sen asian kanssa. Ja mä olin myös ruvennut tupakoimaan uudestaan ihan hirveästi. Ja mulla jäi semmoinen mieleen, kun hän sanoi, että
kun mä olin ihan varustautunut, että no niin, nyt tulee röökisaarnat ja tulee kaikki ravintosaarnat ja muut, niin hän sanoikin ensimmäisenä, että ei, että me unohdetaan nyt tämä, että sulla ei ole nyt voimavaroja lopettaa tupakan polttoa. Että unohdetaan se tästä käynnistä niin kokonaan, että joskus sitten. Ja unohdetaan nyt tämä syömishomma, että sun on pakko syödä myös. Niin hän laittaa sulle lähetteen mielenterveystoimistoon, että ruvetaan niin purkaa tätä asiaa. Ja mulla on jäänyt se käynti niin mieleen, että lääkäri sanoo sulle, että unohdetaan hetkeksi tämä rööki ja ruoka ja keskitytään sun mieleen. Ja se oli nyt jälkeenpäin, kun mä ajattelin, että se on ollut niin mullistavaa, että joku näkee sut, joku kirjoittaa lähetteen mielenterveystoimistoon ja siitähän se kaikki, mä kirjoitinkin siitä, että se alkoi jotenkin kaikki ratkeamaan. Ja niin lopulta siinä kävi just niin kuin se lääkäri oli tavoitellut. Mähän lopetin sitten tupakan polton, että mä oon ollut nyt yli 15 vuotta polttamatta. Niin siitä jäi myös itselle terveydenhuoltoalan ammattilaisena semmoinen, että voi vitsi, kun olisi aina niin kuin se kyseinen HUSin työterveyslääkäri, joka näki sen ihmisen sen kaiken takana. Niinpä. Joo, ja sitten just se, että tuossahan lähdetään, niin kuin, että ei lähdetä niitä pinnallisia tavallaan niitä ulkoisia seikkoja niin kuin ratkomaan, että no niin, sitten se on selvä, koska sullahan on aina siellä syvällä sisimmässä on jotain muuta, mistä ne niin kuin tulee tollaset asiat, että se niin kuin, miten, no sitten nyt sulla on siis syömishäiriö, sellainen tausta. Mistä se on lähtenyt? Onko se ihan nuoruudesta vai vasta ihan myöhemmin? Lapsuudesta, niin. Täysin lapsuudesta. Että musta tuntuu, että koko se elämä, minkä mä muistan, niin se ruoka ja vääristynyt ruokasuhde on niin kuin seurannut mun mukana. Ja siksi mä haluan myös siitäkin puhua ääneen, että me aikuisina ja vanhempina me voidaan katkaista se pahan kierre. Et me ei voida niin kuin vanhempina esimerkiksi jotenkin painaa päätä pensaaseen, etteikö meillä olisi vastuu. Meillä nimenomaan on vastuu meidän jälkeläisten ruokasuhteesta. Niinpä. Ja se justiin, jos puhutaan niin kuin nyt näistä kauneusihanteista, jotka on meidänkin nuoruudessa vallinnut ja nyt edelleenkin, nehän vaihtelee. Kulttuurit siis aikakausista ja kulttuurista toiseen aina, mikä on milloinkin, mutta miten sä näkisit tämän nykytilanteen, että onko nyt mennyt sellaiset niin kuin ne tiukat tavallaan laihuus- ja kauneusihanteet jotenkin, että onko yhtään parempaa sellaista, niin kuin, että se monimuotoisuus olisi jotenkin pääsisi enemmän esille, vai onko nyt menty koko ajan pahempaan suuntaan? Eikö tämä ihan yhtä paskaa ollut koko ajan? Tämä on niin kuin, jos mä ajattelen sitä mun nuoruutta, niin silloin oli omanlaisensa ja nyt on omanlaisensa ja mä näen sen myös semmoisena tietynlaisena naiseuden kahlitsemisyrityksenä, että erityisesti naisten täytyy olla tietynlaisia. Ja ei varmaan tule yllätyksenä, että mä oon kapinoinut aina sitä vastaan ja mä oon ollut silloin esimerkiksi 90-luvun oli hyvin tietynlainen naiskuva. Olisi pitänyt olla pitkät hiukset ja ne oli tietyllä tavalla olisi ollut, niin mä kapinoin sitä vastaan, että mulla oli hyvin lyhyeksi nyrhityt hiukset ja mä en pukeutunut, kuten sen ajan muotisuuntaukset oli. Ja nyt kun mä aikuisena sitä tarkastelen, niin se on ollut kapinaa sitä yhteiskunnan naiselle asettamaa muottia vastaan. Ja se muotti on ahdas. Se on. Monesti se on ollut just sitä, niin kuin, että se ei saa olla yhtään rönsyilevää eikä mitään muotoja. Ja jos on, niin ne täytyy olla just oikeassa paikassa ja kaikki tämä. Että se on tavallaan ehkä tuttua ja näin. Mutta mä oon miettinyt sitä, että mistä se niin kuin, että kauneusihanteitahan tällaisia niin kuin ulkoisia, ihmisethän on meikannut ja ehostanut itseään kautta aikojen ja myös miehet ja niin kuin, että se ei ole mikään sellainen. Mutta mikä siinä on nykyään, niin kun, että mulla on itselläni sellainen ajatus, että se saattaisi liittyä jotenkin siihen, että meillä on niin korostunut tämä semmoinen tavallaan, että sen niin kun kehon ja fyysisten ominaisuuksien kautta meitä arvotetaan jotenkin, tai sellainen tavallaan se, että se kulttuuri on se, että tietynlainen atleettinen keho on ollut vaikka 1900-luvun joinain aikoina niin kuin tullut sellaiseksi, että täytyy ja jotenkin, että sen niin kuin ulkoisten seikkojen kautta meitä mitataan ja arvotetaan ja esimerkiksi terveyttä mitataan niin kuin kolesteroli- tai veriarvojen kautta ja kaikki, että kaikki on niin kuin mitattavissa. Kyllä. Ja sitten taas semmoinen
sisäinen kauneus tai kaikki tällaiset ominaisuudet, mitä meidän sisällä tapahtuu, niin meillähän voi olla vaikka kuinka ns-kaunis langanlaiha missi tai joku mitä tahansa, mutta hänen sisällään hän kärsii, hänellä on kaikenlaisia ongelmia ja elimistö on ihan rapakunnossa näiden juttujen takia, niin onko tässä mitään ajatusta? On paljonkin ja mulle ehkä avautui ihan täysin uusi maailma silloin, kun mä siirryin pois mun rakkaasta sairaalamaailmasta järjestömaailmaan. Ja nyt kun mä oon yhden Suomen suurimmista ammattiliitoista puheenjohtaja, mä oon se semmoinen AY-pamppu, mistä media tietyllä tavalla kirjoittaa kaikista AY-pampuista. Niin yhtäkkiä mä tajusin, että tässäkin maailmassa on jotkut sellaiset, tässä politiikan ja yhteiskunnallisen vaikuttamisen maailmassa, onkin jotkut normit ulkonäölle. Ja ulkonäkö vaikuttaa uskottavuuteen. Ja mieti, kun mä tuun semmoisesta maailmasta, missä esimerkiksi kätilö ei todellakaan ole se, joka on valokeilassa. Sehän on se sivunäyttelijä, se asiakas on siinä valokeilassa. Ja kätilönä sai olla Uudenmaan sairaala pesulla, kuule vaatetti, mutta ei tarvinnut miettiä, mitä on päällä. Hiukset oli aina kiinni, ei ollut kynsiä. Ja sitten yhtäkkiä mä tuunkin maailmaan, jossa mä oonkin siinä valokeilassa. Ja se tuntui niin, mä saan niin kiinni, mitä sä sanot, kun musta se tuntui niin hämmentävältä, että eikö vaan sillä pitäisi olla merkitystä, mitä mä teen ja sanon niiden mun edustettavien eteen. Että eikö silloin olisi, sama kuin kätilön työssä, niin se itse duunihan merkkas, ei se miltä mä näytin kätilönä. Sillä ei ollut mitään merkitystä. Niin nyt yhtäkkiä AY-liikkeen pomona mun ulkonäöllä on merkitystä. Ja sitten tää on tosi hassua, että erityisesti se, että mä olen nainen tässä roolissa, niin se tuntuu triggeröivän jengiä. Että mä en sovi johonkin muottiin. Siis kukaan ei ole kertonut mulle, mikä se muotti on, mihin pitäisi sopia. Mutta mä kuulen koko ajan sitä, että mä en jotenkin sovi, en naisena enkä ihmisenä siihen muottiin, mikä pitäisi olla. Ja sitä suuremmalla syyllä mä haluan myös vähän sitä rikkoa, että viekö se oikeasti multa nyt uskottavuutta. Että esimerkiksi mä tässä sun kanssa juttelen, ettei mulla ole jakkupukua ja jotain helmikoruja ja hiukset jotenkin kauhean kivalla jollain banaaninutturalla. Että onko se sitten se, että mä oon uskottava? Uskoisit sä mua sit enemmän? Ja samalla se viesti on se, että ikään kuin täytyisi olla enemmän sitä semmoista. No mähän sain itse asiassa, mähän on tallentanut kaikki tällaiset ehkä niin sanotusti sitaateissa parhaat asiakaspalautteet. Ihan silloin kun mut valittiin, niin mä sain sellaisen pitkän sähköpostiviestin, jossa vanhempi rouva kirjoitti, että nyt sä olet sellaisessa asemassa, että sun täytyy ostaa hyvin leikattu jakkupuku, jotta sä olet uskottava. Ja se on mulla edelleen tallessa marraskuulta 2017. Ja mä oon sitä sitten miettinyt, että miten se hyvin leikattu jakkupuku vaikuttaa siihen, mitä mä teen tai sanon? Mä uskallan väittää, että ei mitenkään. Joo. Toi aika hauskalla tavalla kuvaa sitä, miten, niin kuin miten konkreettisesti tämmöiset ulkoiset asiat on niitä, minkä kautta me katsotaan tätä maailmaa hyvinkin monta kertaa. No sä oot nyt siis tosiaan niin kuin AY-pamppu tai tällainen, miten tämä nyt, se jäi nyt mun päähän tästä. Mutta siis mutta siihen sä oot lähtenyt 2017, eli tämmöinen luottamustehtävä ollut sulla siitä asti ja kätilön työtä tehnyt sitä ennen, niin mitä nyt sä vähän sanoit, että sä voisit ehkä joskus palata sinne niin kuin NS-tavallisen työn ääreen ja tällä tavalla, niin mitä nämä vuodet tässä Tehyn johdossa on sulle antanut? No ensin mä siirryin sairaalamaailmasta, mut valittiin Kätilöliiton johtoon. Eli mä edustin suomalaisia kätilöitä, enkä mä ollut kuuna kuulla valkeana ajatellut, että ei tämmöistä kukaan haaveile näin tällaisesta duunista, mitä mä nyt teen. Ja sattumusten kautta olen siis Tehyn puheenjohtaja. Ja kyllä tää on, miten mä sanoisin, onneksi mä en tiennyt, miten raju ja rankka maailma tää on. Et monestihan me ajatellaan vaan ehkä niitä kärkipoliitikkoja, me ymmärretään heidän sitä, että osataan arvata, että se on aika rajua ja rankkaa. Tämä on aika kova maailma, myös tämä AY-maailma. Ja
mä koen tekeväni todella merkityksellistä työtä. Että kyllä mulla on niinku semmoinen hinku ja halu ja palo tehdä tätä. Mutta sitten samalla mä myönnän, että välillä mulla on sitä ajatuksia, että koska tämä ahmasee mun elämästä niin suuren osan, niin mä vähän itsekkäästi ajattelen, että jos mä vielä joskus voisin palata sellaiseen duuniin, että se ei ihan näin paljon ahmasis. Mutta sitten samalla se aika ei ole vielä, koska mulla on vielä niin hirveä hinku tehdä tätä. Niinpä. Ja ehkä se semmoinen kapinallinen tällainen joku feminiini energia, mikä sulla on tähän työhön, niin se on sitten myös vienyt eteenpäin näitä tiettyjä asioita hienosti. Ja toki siinä sitten kylkiäisenä tulee se, että jotkut säikähtää sitä tällaista. Ja samahan mä oon kuullut jotain sellaisia synnytyssalitarinoita, niin kun nykyään isät tai muut puolisot pääsee mukaan synnytyssaliin ja on jo pitkän aikaa ollut näin, niin se tavallaan, että kun siellä näkee sen naisen voiman silloin, kun se synnytys on meneillään, niin sehän on hurjaa touhua. Että eihän naiset mitään heikkoja koskaan ollut. Ei. Tai hiljaisia. Ei todella. sielläkään salin puolella. Että se niin kun, ja tässä, nyt sä oot tosiaan siis 16 vuotta ollut porvoolainen. Täällä Porvoossa on paljon hienoja naisia. Niin onko sulla, ketä sä nostaisit esiin täältä Porvoosta sellaista niin kun naishahmoja? Porvoolaisen kätilön Alva Forssiuksen ehdottomasti, joka on jäänyt vähän sellaiseen, mä ihmettelen, että hän ei ole suomalaisessa historiassa enemmän tunnettu. Hänhän on itse asiassa, se on täällä meillä Porvoossakin, Sulhemin päiväkoti on ollut ensimmäinen suomalainen ensikoti, mikä on ollut tosi harvinaista silloin 1900-luvun alussa. Ja jos me katsotaan vaikka netistä, niin ensikodin perustajana sanotaan olevan joku ihan muu vuodelta 40. Kyllä. Joo, mutta oikeastihan suomalainen ensimmäinen ensikoti on kätilö Alva Forssiuksen käsialaa. Ja mun mielestä on jotenkin aika mageata, että me porvoolaiset ja muutkin voidaan tutustua Alvan hirsihirreltä rakennuttamiin rakennuksiin, mitkä on edelleen. Vanha synnytyssairaala on matkustajakotina tuossa uimalan vieressä. Alvan kotitalo on siinä ja sitten päiväkotina toimiva ensikoti. Niin hän on nämä 3 rakennusta kätilönä rakennuttanut saaden hirret itse asiassa synnyttäjien puolisoilta. Pojat oli 2 hirren arvoisia, tytöt me oltiin vain 1 hirren arvoisia, mutta rakennukset ovat silti tulleet. Ja musta se on jotenkin semmoinen pala suomalaista historiaa, että mä toivoisin, että meidän porvoolaisten lisäksi niin suomalaiset tietäis kätilö Alva Forssiuksesta enemmän. Joo. Hienoa. Kiitos tästä. Tämä oli mahtava katsaus. Nyt siis tänne Alva Forssiuksen jalanjäljille pääsee tuolla nykyisen uimahallin lähikortteleissa siellä kuljeskelemaan. Ja kiitos sulle, kun tulit meidän podcastiin. Tämä oli mahtava keskustelu ja tätä voisi jatkaa nyt vaikka kuinka pitkään, mutta kiitos Milla. Kiitos Suvi, että sä kutsuit mut.